Oppitunti 1. Matka kulttuurien läpi. Oletko koskaan huomannut, miten eri kulttuurit tuovat makua elämäämme? Niin ne tekevätkin. Se on kuin eloisa seinävaate. Jokainen lanka kertoo ainutlaatuisen tarinan. Juuri niin. Kuvittele matkustavasi tässä vankkureissa kaikkien näiden erilaisten ryhmien ympäröimänä. Se olisi melkoinen kokemus. Tarinat, joita he voisivat jakaa, olisivat kiehtovia. Kuulen melkein naurun ja musiikin. Jokaisella kulttuurilla on oma rytminsä. Ja heidän ruokansa. Haluaisin kovasti maistaa eri keittiöiden yhdistelmää. Voi, kuvitteletko sen? Takoja, gumboa ja paistettua leipää kaikki samalla aterialla. Kuulostaa kulinaristiselta seikkailulta. Tarvitsisin isomman lautasen. Ja suurempi ruokahalu. Kuvittele, millaisia keskusteluja meillä olisi. Kyllä. Jokaisella olisi meille jotakin opetettavaa. Veikkaan, että oppisimme vuosisatojen takaisista perinteistä. Ja huumori. Jokaisella kulttuurilla on oma tapansa naurattaa ihmisiä. Ehdottomasti. Voin kuvitella jakavani vitsejä, jotka ylittävät kulttuurirajoja. Se olisi mahtavaa. Huumori todellakin yhdistää ihmisiä. Aivan kuten tämä vankkurimatka. Se symboloi yhtenäisyyttä monimuotoisuudessa. Hyvin sanottu. Se on matka, joka kannattaa tehdä sekä kirjaimellisesti että kuvaannollisesti. Hyväksykäämme nämä erilaisuudet ja juhlikaamme niitä yhdessä. Kyllä. Yhdessä me voimme luoda kauniin tarinan. Sellainen, joka muistettaisiin tulevien sukupolvien ajan. Todellakin. Todellinen todiste yhteyden voimasta. Ja ajatella, kaikki alkaa yksinkertaisesta kyydistä vankkureissa. Oppitunti 2. Perinteiden juhliminen. Oletko koskaan miettinyt, miten perinteet muokkaavat elämäämme? Kyllä vain. Ne ovat kuin liima, joka pitää yhteisöt koossa. Todellakin. Jokainen perinne kertoo tarinan. Se on kiehtovaa, eikö olekin? Todellakin. Tykkään siitä, miten ne vaihtelevat paikasta toiseen. Ehdottomasti. Jotkut perinteet liittyvät ruokaan, kun taas toiset keskittyvät rituaaleihin. Ruuasta puheen ollen, oletteko kokeilleet uusia ruokia viime aikoina? Maistoin hiljattain festivaalilta peräisin olevaa perinneruokaa. Se oli mahtavaa. Oi, mikä se oli? Olen utelias. Se oli erityinen leipälajike, jota juhlittiin sadonkorjuuaikana. Kuulostaa ihanalta. Rakastan perinneruokia. Heillä on usein omat tarinansa, jotka rikastuttavat kokemusta. Kyllä. Ruokalajin syöminen on kuin historian maistamista. Juuri niin. Ja sitten on tansseja, jotka liittyvät moniin perinteisiin. Olen nähnyt joitakin perinteisiä tansseja. Ne ovat niin eloisia ja värikkäitä. Niin ne todellakin ovat. Jokaisella liikkeellä on tarkoitus. Minusta on uskomatonta, miten perinteet kehittyvät ja silti pysyvät ennallaan. Kyllä. He sopeutuvat samalla, kun kunnioittavat menneisyyttä.
ja ne luovat yhteenkuuluvuuden tunnetta, eikö niin? Todellakin. Perinteiden juhliminen yhdistää ihmisiä. Rakastan ajatusta jakaa noita hetkiä perheen ja ystävien kanssa. Se tekee kokemuksesta entistäkin erityisemmän, eikö niin? Ehdottomasti. Perinteet ovat yksi elämän parhaista puolista. Olen täysin samaa mieltä. Ne tuovat iloa ja yhteyttä. Lupaamme tutkia lisää perinteitä yhdessä. Kuulostaa upealta suunnitelmalta. Odotan sitä innolla. Oppitunti 3. Aikamatkaseikkailut. Sain hiljattain mieleeni mitä ihanimman ajatuksen. Oi, kerro toki. Olen kiinnostunut. Kuvittelin olevani aikakoneessa. Kuulostaa jännittävältä. Mihin asetit päivämäärän? Asetin sen esihistorialliselle ajalle. Voitko kuvitella sitä? Mikä kiehtova valinta. Voin vain kuvitella maisemia. Se oli uskomatonta. Laitoin aikakoneen päälle ja tunsin jännityksen. Näitkö yhtään dinosaurusta? Kyllä. Näin valtavan T-rexin. Se oli sekä kauhistuttavaa että jännittävää. Olisin ollut sekä hämmästynyt että kauhistunut. Mitä teit seuraavaksi? Päätin piiloutua suuren kiven taakse. Turvallisuus ennen kaikkea, eikö niin? Ehdottomasti. Olisin tehnyt samoin. Katsellessani huomasin joukon pienempiä dinosauruksia leikkimässä. Leikkivätkö? Se on suloista. Mitä ne oikein tekivät? He ajoivat toisiaan takaa. Se oli melkoinen spektaakkeli. Kuinka leikkisää? Liityitkö seuraan? Toivoin voivani, mutta en halunnut pelotella heitä pois. Se on järkevää. Kuvittele yrittäväsi selittää läsnäoloasi. Eikö niin? Hei, olen tulevaisuudesta. Kuinka outoa se olisikaan? He luultavasti katsoisivat sinua hämmentyneinä. Juuri niin. Minä olisin se outo olento heidän maailmassaan. On kiehtovaa, miten mielikuvitus voi kuljettaa meidät minne tahansa. Niin todellakin. Rakastan sitä, miten se antaa meille mahdollisuuden tutkia mahdotonta. Minä muina aikoina haluaisit käydä? Haluaisin kovasti nähdä muinaisen Egyptin, pyramidit ovat todella kiehtovia. Se olisi mahtavaa. Haluaisin tavata Kleopatran. Kuvittele, mitä tarinoita hän pystyisi kertomaan. Ja muoti. Vanhat tyylit ovat niin lumoavia. On ihmeellistä, miten mielikuvitus herättää historian eloon. Kyllä. Jatketaan unelmointia ja tutkimista yhdessä. Odotan innolla monia muita seikkailuja mielessämme. Oppitunti 4. Etiikka käytännössä. Olen pohtinut ammattietiikan roolia työssämme. Se on tärkeä aihe. Mitä mieltä olet? On ratkaisevan tärkeää pysyä puolueettomana,
erityisesti katastrofialueilla. Ehdottomasti. Neutraalius auttaa meitä keskittymään niiden tarpeisiin, joita asia koskee. Muistan ajan, jolloin tunteet olivat pinnalla kriisin aikana. Voin kuvitella. Mitä tapahtui? Ihmiset olivat eri mieltä resursseista. Tilanne oli melkoisen jännittynyt. Kuulostaa haastavalta. Miten selvisit siitä? Korostin oikeudenmukaisuuden tärkeyttä. Jokainen ansaitsee apua. Viisas lähestymistapa. Auttoiko se rauhoittamaan tilanteen? Niin kävi. Ihmiset alkoivat nähdä kokonaiskuvan. Se on helpotus. On tärkeää säilyttää malttimme. Kyllä. Meidän on vältettävä puolueellisuutta konflikteissa. Olen samaa mieltä. Velvollisuutemme on palvella apua tarvitsevia, ei tuomita. Juuri näinä hetkinä meitä ohjaa ammattietiikka. Kohtasin kerran samanlaisen tilanteen. Se oli varsin silmiä avaava. Kerro toki. Olen utelias kokemuksistasi. Tulvan aikana kohtasin ristiriitaisia mielipiteitä avun jakamisesta. Miten selvisit siitä? Järjestin tapaamisen, jossa voitiin keskustella tarpeista avoimesti. Loistavaa. Yhteistyö on avainasemassa tällaisissa tilanteissa. Se mahdollisti tehokkaan priorisoinnin ilman ennakkoasenteita. Se on vaikuttavaa. Kommunikointi on todella elintärkeää. Todellakin. Se voi kuroa umpeen kuiluja ja edistää ymmärrystä. Uskon, että sitoutumisemme etiikkaan vahvistaa työtämme. Ehdottomasti. Se rakentaa luottamusta yhteisöissä, joita palvelemme. Luottamus on välttämätöntä tehokkaalle katastrofiavulle. Olen täysin samaa mieltä. Jatkakaamme näiden arvojen ylläpitämistä. Yhdessä voimme vaikuttaa myönteisesti mihin tahansa katastrofiin. Oppitunti 5. Palkkastandardien ymmärtäminen. Olen miettinyt eri alojen palkkastandardeja. Tuo on todella ajankohtainen aihe. Miksi pidät sitä niin mielenkiintoisena? Ensinnäkin on tärkeää tietää, mitä korvaukselta voi odottaa. Ehdottomasti. Palkkastandardien tutkiminen voi auttaa neuvotteluissa. Juuri niin. Se antaa sinulle vipuvoimaa palkastasi keskusteltaessa. Oletko tehnyt tästä mitään tutkimusta? Olen. Löysin yllättäviä lukuja alaltani. Ai, oikeastiko? Mitä löysit? Joissakin tehtävissä palkka on huomattavasti suurempi kuin odotin. Se on kiehtovaa. Se todella korostaa tutkimuksen tärkeyttä. Todellakin. Kumpa olisin tiennyt tämän aiemmin urallani? Se voi olla käänteentekevä. Löysitkö resursseja? Kyllä. Käytin palkkatietoihin keskittyviä verkkosivustoja. Nuo ovat varsin hyödyllisiä. Ne tarjoavat yksityiskohtaisia näkemyksiä.
Niin ne tekevät. Katsoin myös toimialaraportteja. Kuulostaa perusteelliselta. Oliko mitään huomionarvoisia trendejä? Kyllä. Joillakin aloilla kasvu on nopeaa ja palkat ovat korkeampia. Tuo on kiehtovaa. Uranvaihtoa voisi harkita. Se todellakin sai minut ajattelemaan. Voisin tutkia uusia mahdollisuuksia. Muista vain punnita hyvät ja huonot puolet ennen päätöksentekoa. Ehdottomasti. On tärkeää ottaa huomioon myös työtyytyväisyys. Kyllä. Korkeampi palkka on hienoa, mutta onnellisuus on myös ratkaisevaa. Olen täysin samaa mieltä. Tasapaino on avainasemassa uravalinnoissa. Oletko jakanut löydöksiäsi kenenkään kanssa? Olen jakanut ne joidenkin ystävieni kanssa. He olivat varsin kiinnostuneita. Se on mahtavaa. Tieto on parhaimmillaan, kun sitä jaetaan. Juuri niin. Se antaa muillekin mahdollisuuden tehdä tietoon perustuvia päätöksiä. Lupaamme jatkaa tutkimusta yhdessä. Kuulostaa hienolta suunnitelmalta. Tieto on paras työkalumme. Oppitunti 6. Positiivisena pysyminen haasteiden keskellä. Viime aikoina on ollut haastavaa, mutta olen pysynyt positiivisena. Hienoa kuulla. Positiivisuudella voi olla merkittävä vaikutus. Uskon, että se voi onnistua. Se auttaa pitämään mielialani korkealla. Oletko harkinnut uusia strategioita positiivisen elämän ylläpitämiseksi? Olen. Aloin harjoittaa kiitollisuutta päivittäin. Se on hieno harjoitus. Miten sinä teet sen? Joka aamu kirjoitan ylös 3 asiaa, joista olen kiitollinen. Kuulostaa yksinkertaiselta, mutta tehokkaalta. Mitä olet kirjoittanut viime aikoina? Kirjoitin tukevista ystävistäni, hyvästä terveydestä ja auringonpaisteesta. Nuo ovat erinomaisia asioita, joista voi olla kiitollinen. Auringonpaiste piristää aina mielialaa. Kyllä. On uskomatonta, miten pienet asiat voivat piristää päivää. Oletko kokeillut myös mindfulnessia tai meditaatiota? Olen harkinnut sitä. Mielestäni se voisi auttaa vähentämään stressiä. Kyllä se onnistuu. Jo muutamasta minuutista voi olla hyötyä. Minun täytyy kokeilla. Entä sinä? Olen kävellyt luonnossa. Se virkistää minua. Kuulostaa virkistävältä. Luonnolla on kyky rauhoittaa mieltä. Ehdottomasti. Se antaa minulle mahdollisuuden pohtia ja ladata akkujani. Oletteko löytäneet kävelyretkillänne mitään mielenkiintoista? Olen nähnyt kauniita kukkia ja jopa söpön oravan. Se on ihastuttavaa. Luonto voi olla täynnä yllätyksiä. Niin todellakin. Mitkä muut aktiviteetit auttavat sinua pysymään positiivisena? Nautin inspiroivien kirjojen lukemisesta. Ne inspiroivat minua. Tuo on loistava idea. Mitä olet lukenut viime aikoina? Sain juuri luettua kirjan resilienssistä. Se oli valaiseva.
Kuulostaa arvokkaalta luettavalta. Sinnikkyys on välttämätöntä. Niin todellakin. Tunnen olevani nyt paremmin valmistautunut kohtaamaan haasteita. Jatkakaamme strategioidemme jakamista. Se voi auttaa meitä molempia. Olen samaa mieltä. Yhdessä voimme voittaa minkä tahansa haasteen positiivisuudella. Oppitunti 7. Ehdotuksen laatiminen. Uskon, että suunnitelmassamme on käsitelty kaikki olennaiset kohdat. Olen samaa mieltä. Se näyttää varsin kattavalta ja hyvin jäsennellyltä. Kaiken kaikkiaan mielestäni ihan pätevä ehdotus. Ehdottomasti. Tutkimus tukee ajatuksiamme tehokkaasti. Oletteko miettineet, miten esittelemme sen tiimille? Kyllä. Mielestäni visuaalinen esitys todella kiinnostaisi heitä. Loistava idea. Visuaaliset elementit voivat tehdä monimutkaisesta datasta helpommin omaksuttavaa. Juuri niin. Voin luoda infografiikkaa havainnollistamaan keskeisiä kohtiamme. Täydellistä. Infografiikat lisäävät aina mukavan lisän. Lisään mukaan myös joitain humoristisia elementtejä pitääkseni sen eloisana. Huumori on välttämätöntä. Se voi lievittää jännitystä ja tehdä kosinnasta mieleenpainuvamman. Olen samaa mieltä. Pieni nauru kantaa pitkälle esityksissä. Entäpä johdanto? Sehän antaa sävyn, eikö niin? Kyllä. Ajattelin, että voisimme aloittaa mukaansa tempaavalla tarinalla. Kuulostaa kiehtovalta. Tarina voi koukuttaa yleisön heti. Juuri niin. Laadin jotain, joka resonoi teemaamme. Mahtavaa. Odotan innolla, miten se onnistuu. Minä myös. Harjoitellaanpa mekin esitystapaamme. Hyvä pointti. Harjoittelu auttaa meitä pysymään itsevarmoina. Ja se antaa meille mahdollisuuden tarkentaa ajoitustamme ja sujuvuuttamme. Voin jo kuvitella tiimin positiiviset reaktiot. Kyllä. Uskon, että he arvostavat kovaa työtämme. Viimeistelemme yksityiskohdat ja valmistaudumme suureen päivään. Ehdottomasti. Yhdessä saamme tämän ehdotuksen loistamaan. En malta odottaa, että pääsen esittelemään sen. Siitä tulee menestys. Oppitunti 8. Ruokailu ruokavaliotarpeiden mukaan. Minulla on kysymys ruokalistanne. Onko gluteeni täällä ongelma? Ei ollenkaan. Ravintolassamme on saatavilla gluteenittomia annoksia. Hienoa kuulla. Arvostan vaihtoehtoja. Haluamme varmistaa, että kaikki tuntevat olonsa tervetulleiksi ja tyytyväisiksi. Olen kuullut, että gluteenittomat ateriat voivat olla varsin luovia. Kyllä ne osaavat. Kokkimme rakastaa kokeilla makuja. Mitä suosittuja gluteenittomia ruokia listalta löytyy? Quinoa-salaatimme ja kesäkurpitsanuudelimme ovat fanien suosikkeja. Kuulostavat hörkullisilta. Minun täytyy kokeilla niitä. Et tule pettymään. Ne ovat täynnä makua.
Olen aina huolissani ristikontaminaatiosta ravintoloissa. Se on aiheellinen huolenaihe. Otamme sen täällä vakavasti. Miten varmistat, että gluteenittomat ruuat pysyvät turvallisina? Meillä on erilliset ruoanlaittovälineet ja niille varatut alueet. Se on rauhoittavaa. Se tekee ulkona syömisestä paljon helpompaa. Juuri niin. Haluamme vieraidemme nauttivan aterioistaan huoletta. Arvostan tarkkaavaisuuttasi yksityiskohtiin. Sillä on merkitystä. Kiitos. Uskomme positiivisen ruokailukokemuksen tarjoamiseen. Oletteko saaneet palautetta vierailta, joilla on ruokavaliorajoituksia? Kyllä. Monet ovat ilmaisseet kiitollisuutensa gluteenittomista vaihtoehdoistamme. Se on hienoa. Se osoittaa, että täytät heidän tarpeensa. Pyrimme ottamaan huomioon erilaiset ruokavaliot. Näen sen. Se tekee tästä ravintolasta erottuvan. Kiitos. Meille on tärkeää olla osallistavia. Suosittelen ehdottomasti tätä paikkaa ystävilleni. Toivottavasti he nauttivat siitä yhtä paljon kuin sinä. Olen varma, että he tekevät niin. Täällä ruokailu on ilo. Oppitunti 9. Yhteistyö hyvän asian puolesta. Olen miettinyt projektia, jonka voisimme aloittaa yhdessä. Kerro toki. Olen aina avoin uusille ideoille. Uskon, että tästä tulee meille hauska ja merkityksellinen yhteinen projekti. Kuulostaa jännittävältä. Millainen projekti sinulla on mielessäsi? Harkitsin yhteisöpuutarhaa. Siitä voisi olla hyötyä kaikille. Yhteisöpuutarha. Mikä loistava idea. Kyllä. Se edistää terveellistä ruokavaliota ja tuo ihmisiä yhteen. Näen jo mielessäni värikkäitä kukkia ja tuoreita vihanneksia. Juuri niin. Lisäksi se olisi loistava tapa oppia puutarhanhoidosta. Olen aina halunnut oppia kasvattamaan itse ruokani. Tämä projekti olisi siihen täydellinen. Miten kuvittelet puutarhan järjestämisen? Voisimme kutsua yhteisön jäseniä osallistumaan suunnitteluun. Tuo on loistava idea. Jokainen voi esittää omia ideoitaan. Ja voisimme järjestää puutarhan hoitotekniikoita käsitteleviä työpajoja. Tykkään siitä. Se sitauttaisi enemmän ihmisiä yhteisöön. Kyllä. Voisimme ottaa mukaan myös lapsia. He nauttisivat siitä. Ehdottomasti. Lapset rakastavat sormiensa multaan laittamista. Voin jo kuvitella naurun ja jännityksen. Se olisi loistava tapa luoda kestäviä muistoja. Lisäksi voisimme lahjoittaa osan sadosta paikallisille turvakodeille. Tuo on hieno ajatus. Se lisää merkityksellisyyttä. Yhdessä voimme vaikuttaa myönteisesti yhteisöömme. Olen innoissani tästä projektista. Milloin aloitamme? Sovitaan tapaaminen, jossa keskustellaan yksityiskohdista.
Oppitunti 10. Vapaa-ajan mieltymykset. Olen huomannut ihmisten vapaa-ajan aktiviteeteissa jotain mielenkiintoista. Oi, mitä olet havainnut? Olen utelias. Näyttää siltä, että on ihmisiä, jotka mieluummin katsovat elokuvia. Se on totta. Elokuvat voivat olla loistava pakopaikka todellisuudesta. Juuri niin. Mutta jotkut ihmiset pitävät enemmän fyysisestä aktiivisuudesta. Kyllä. Liikunta voi olla virkistävää ja rentouttavaa. Ihmettelen, miksi ihmisillä on niin erilaisia mieltymyksiä. Ehkä se riippuu persoonallisuustyypeistä. Se on järkevää. Jotkut nauttivat liikkumisen jännityksestä. Ja toiset löytävät iloa tarinankerronnasta ja mielikuvituksesta. Ymmärrän molemmat puolet. Nautin hyvistä elokuvista. Minä myös. Mutta minä rakastan myös lenkkeilyä. Juokseminen auttaa tyhjentämään mielen, eikö niin? Ehdottomasti. Se on loistava tapa lievittää stressiä. Silti on päiviä, jolloin haluan vain rentoutua popcornin kanssa. Kukapa ei rakastaisi lämminhenkistä elokuvailtaa? Juuri niin. Kyse on kai tasapainon löytämisestä. Kyllä. Molempien aktiviteettien yhdistelmä voi olla erittäin antoisaa. Oletko nähnyt viime aikoina hyviä elokuvia? Katsoin hiljattain fantastisen thrillerin. Se piti minut jännityksessäni. Jännityselokuvat ovat aina jännittäviä. Minä tosin pidän enemmän komedioista. Komediat ovat hyviä nauruhetkiä varten. Ne piristävät tunnelmaa. Haluaisitko mieluummin katsoa elokuvan vai lähteä patikoimaan tänä viikonloppuna? Valitsisin patikoinnin. Luonto kutsuu minua aina. Minäkin voisin liittyä seuraasi. Raikas ilma virkistää. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Voimme vaihtaa kuulumisia samalla kun nautimme luonnosta. Täydellistä. Voimme sitten nauttia elokuvamaratonista sen jälkeen. Oppitunti 11. Korruption ymmärtäminen. Luin hiljattain lahjotuista virkamiehistä. Tuo on huolestuttava asia. Se heikentää luottamusta johtajuuteen. Todellakin. On hämmästyttävää, kuinka paljon korruptiota on olemassa. Toinen esimerkki on rikollisten vapautuminen lahjusten avulla. Juuri niin. Se luo vaarallisen ennakkotapauksen oikeusjärjestelmässämme. Se herättää kysymyksen, kuinka moni viaton ihminen on kärsinyt. Tuo on pelottava ajatus. Se todella vaikuttaa koko yhteiskuntaan. Oletko kuullut tunnetuista lahjontatapauksista? Kyllä. Kyseessä oli merkittävä skandaali, johon liittyy poliitikkoja ja rahastoja. Nuo tapaukset paljastavat usein petoksen ja ahneuden verkon. Kyllä ne tekevät. On hämmästyttävää, kuinka pitkälle jotkut ovat valmiita menemään rahan eteen. Ja yhtä yllättävää on, kuinka nopeasti luottamus voi kadota. Juuri niin. Kun luottamus on kerran rikottu, sitä on vaikea rakentaa uudelleen. On ratkaisevan tärkeää, että johtajat toimivat rehellisesti. Ehdottomasti.
Etiikan tulisi olla päätöksenteon eturintamassa. Mielestäni koulutus näistä asioista on välttämätöntä. Kyllä. Mitä enemmän ihmiset ymmärtävät, sitä epätodennäköisemmin he hyväksyvät korruptiota. Oletko koskaan itse havainnut korruptiota? Onneksi en ole, mutta olen kuullut tarinoita ystäviltäni. Nuo tarinat voivat olla silmiä avaavia. Ne korostavat valppauden tärkeyttä. Todellakin. Meidän on pidettävä johtajamme vastuullisina. Ja kannusta muita puhumaan väärinkäytöksiä vastaan. Yhdessä voimme edistää rehellisyyden ja läpinäkyvyyden kulttuuria. Olen täysin samaa mieltä. Muutos alkaa meistä jokaisesta. Jatketaan tietoisuuden lisäämistä näistä ongelmista. Oppitunti 12. Läksyjen tekeminen yhdessä. Minulla on tänä iltana englannin läksyjä tehtävänä. Ai, minkälaisia läksyjä? Olemme lukeneet kirjaa tunnilla. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä kirjaa luet? Se on klassikkoromaani. Meidän on luettava siitä yksi luku tänä iltana. Klassikoissa on usein niin rikkaita teemoja. Mistä tässä on kyse? Se käsittelee ystävyyttä ja kasvamisen haasteita. Nuo teemat ovat aina samaistuttavia. Missä luvussa olet? Olen 5. luvun parissa. Siinä on joitakin mielenkiintoisia käänteitä. Kuulostaa jännittävältä. Mitä tuossa luvussa tapahtuu? Päähenkilö on vaikean valinnan edessä. Se todella koettelee hänen arvojaan. Tuollaiset valinnat voivat johtaa hyviin keskusteluihin. Juuri niin. Luulen, että se herättää mielenkiintoisia keskusteluja luokassa. Oletko jo kirjoittanut muistiinpanoja luvusta? Ei vielä. Toivoin keskustelevani siitä ensin jonkun kanssa. Autan mielelläni. Keskustellaan tärkeimmistä asioista. Se olisi mahtavaa. Minun täytyy ymmärtää hahmoja paremmin. Hahmojen ymmärtäminen tekee lukemisesta paljon nautinnollisempaa. Kyllä. Se auttaa minua samaistumaan tarinaan syvemmällä tasolla. Onko sinulla tähän mennessä suosikkihahmoa? Niin on. Pidän todella paljon päähenkilön parhaasta ystävästä. Mielenkiintoista. Mitä pidät niissä? He ovat uskollisia ja tarjoavat aina viisaita neuvoja. Sellaiset ystävät ovat korvaamattomia. He tekevät matkasta vaivan arvoisen. Olen samaa mieltä. Kumpa minulla olisi tuollainen ystävä oikeassa elämässä? No, sinulla on minut. Olen aina täällä tukemassa sinua. Kiitos. Arvostan sitä. Tehdään tämä läksy yhdessä. Oppitunti 13. Hinnoittelustrategian laatiminen. Hinnoittelustrategiaamme kehittäessämme meidän on otettava huomioon paikallinen ostovoima. Tuo on erinomainen pointti. Markkinoiden ymmärtäminen on olennaista. Juuri niin. Eri alueilla on erilaiset taloudelliset olosuhteet.
Olemmeko tehneet tutkimusta paikallisista väestötiedoista? Kyllä, olemme. Tiedot osoittavat vaihtelevia tulotasoja alueiden välillä. Se on arvokasta tietoa. Se ohjaa hinnoittelupäätöksiämme. Mielestäni meidän pitäisi myös analysoida kilpailijoiden hintoja. Ehdottomasti. Sen tietäminen, mitä muut veloittavat, voi auttaa meitä asemoimaan itsemme tehokkaasti. On tärkeää olla kilpailukykyinen aliarvostamatta tuotettamme. Kyllä. Haluamme tarjota laatua ja olla samalla edullisia. Entä jos tarjoaisit porrastettuja hinnoitteluvaihtoehtoja? Se voisi toimia hyvin. Se antaa asiakkaille mahdollisuuden valita budjettinsa mukaan. Juuri niin. Tämä strategia voi houkutella laajempaa yleisöä. Oletko miettinyt kampanja-alennuksia? Kylläpä olen. Määräaikaiset tarjoukset voivat luoda kiireellisyyttä ja lisätä myyntiä. Tuo on fiksu idea. Ihmiset rakastavat hyviä diilejä. Lisäksi voisimme tarjota kanta-asiakasohjelmia kanta-asiakkaille. Tykkään siitä. Se kannustaa asiakkaita palaamaan ja rakentaa brändiuskollisuutta. Tarkastellaan myös kausiluonteisia hinnoittelumuutoksia. Kyllä. Hinnat voivat vaihdella kysynnän mukaan lomien aikana. Hienoa ajattelua. Meidän pitäisi olla joustavia maksimoidaksemme voitot. Uskon, että olemme oikeilla jäljillä tämän strategian kanssa. Olen samaa mieltä. Yhteistyö tässä on ollut tuloksellista. Viimeistelemme ehdotuksemme ja esittelemme sen tiimille. Kyllä. Odotan innolla, miten he reagoivat.